nyt tämä meni tämmöiseksi suomen puhumiseksi ja mähän olen aivan kauhuissani. Ja mä ajattelen noita teippejä tuossa ja ajattelen, että mun pitäisi tässä ihan reippaasti ja rohkeasti. Mikähän se tämäkin on, tämä reippaasti ja rohkeasti, se tulee kans jostain. Että mulla on niin kuin aina semmoinen, että reippaasti ja rohkeasti vaan nyt sitten kaikki. Tänä aamunakin mä ajattelin, että nyt vaan nouset vaikka yhteen huvittanut, että reippaasti ja rohkeasti ja sitten reippaasti ja reippaasti sinne ja reippaasti tänne. Aina ollaan reippaasti jotakin johonkin menossa tekemään ja suorittamaan ja saamaan aikaiseksi, että mitä se semmoinenkin elämä on.